ja aloittaa Thomas Nykop. Nykop siinä sinilivan tuntumassa ja jäär pintaan. Ja toimenpiteet olet siinä kolahtavat ainakin vastakkain. Tässä se tilanne kyllä. Tämä kuva kertoo, ilme kertoo saman tien, se on polvi, joka siinä on. Taipalus on valmiina viivalla, lähtee sieltä haastamaan myöskin erinomaisesti. Taipalus, IFK tehokkain puolustaja runkosarjassa, vedetään kumoon ja siitä on tulossa seuraava Ilves rangaistus. Lankinen pois maalilta ja tietämies juontamasta jäältä. Ja tämäkö sytyttää yleisön, siinä tulee. Mikke Osten on parkinut itsensä tuon maalin edustaan, Taipalus. Levitys vielä Ramstedtille, laukauksia ei tule, nyt levitetään sitten Söderholmille, joka painaa kiekkoa. Ottelua 1-0, eikä tule ihan tavanomaisia tuuletuksia, vaan pistetään vielä nyrkillä vähän hilipati pippaa. Mutta lähtee Rautiainen, Rautiainen kääntää maalille ja siellä painaa Robe Hintz, sen jälkeen Mustosen paikka nyt Lankiselta, muutama erinomainen tärkeä torjunta IFK kannalta. Ja Ilves puolestaan näyttää tällä, Aleksi Mustosen johtamalla kentällä, jossa pitää itselleen. Sen jälkeen lähtee Rask haastamaan, pelaa paikanen ja sinne Rauta. Lisää tulee viivalta. Ovitsyn laukaus nyt on. Lähtee jälleen pörräämään, haastaa erinomaisesti. Maskia on ja sinne laukaus myöskin jää massaan. Edelleen IFK pyörittää Zaborski. Lähettää maalille ja Kuparinen ohjaa. Kaskyä merellä. Pyöritystä Ilves oli pesukoneessa ja lopulta täsuohjelma päättyy linkoukseen. IFK iskee 2-0. Kodomin kääntökeskustan kautta tulee vähän läpi. Ovity laukoo, tämä blokkaa Ilves puolustus. Leino ei saa kiekkoa, nyt on paikkaa. Sieltä tulee vahvalla jalalla Antti Tyrväinen ja tekee todella tärkeää. Kahteen yhteen. Asialla lahtelaisen kiekkokoulun kasvatti Antti Tyrväinen. Myös tulee omista kuitenkin, antaa vähän hazardin syöttöä siinä. Muttinen jää pintaan, sitten komea taklaus avojäällä. Sen kohteena on Matti Kuparinen ja katsotaan mitä tästä tulee. Tulee rangaistus. Ramstedt. Muttinen nopeasti käännetään, Ovity on rystypuolella, Zaborski nostaa sivuverkko. Sivuverkko heilahtaa ja puolet yleisöstä nousee jo seisomaan. Ei ole ollut sellaista pelikatkoa, että Tyrväinen olisi päässyt laatikkoon mukaan tuolta penkiltä. Lankinen tökkää, siinä on paikka, kiekko pelattavissa ja Lankinen selvittää, vielä tulee. Ja IFK-maali on täysin auki, Kivistön laukaus ja onpa Tivoli pystyssä. Ilves ei saa kiekkoa maaliin, siinä oli paikka iskeä, ei onnistu. Ja mikä Venstedt, oliko kauden hienoin torjunta? Kiekko saman tien ränniin ja Zaborski painaa vauhdilla. Kivistö jää vähän jälkeen, Zaborski tulee päätyy ja Kivistö vetää sinne niin, että sinne hyytyy Thomas Zaborski. Ja ottelusarja on huomenna.